eikä kukaan kummempaa kaivannutkaan. Tanssittu ei pitkin yötä, illoin riitti puhdetyötä, kapaloissaan kehitys köllöttää sai. Toista oli Viipurissa, karjalaisten kaupungissa, siellä vannat vaihtuivatkin uusiin säveihin. Tanssia sai siellä aina, arkena ja sunnuntaina. Helppo oli tiensä löytää, kohti oikeata pöytää. Jos vain joku kielsi ei, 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 toinen sanoi heti hempilmei. Sellainen ol Viipuri, sellainen ol Viipuri, karjalaisten kaupunki. Siihen